Mä sain idean tähän aulatilan sisustukseen oikeastaan sillä, että en halunnut peittää tuota ulkotilan maisemaan, vaan halusin, että sinnekin niin kuin näkee ikään kuin näiden kuplatuolien läpi. Niin nämä oli sillä aika oivalliset valinnat tähän tilaan, että nämä tulee oikeuksiinsa just tässä tilassa. Lähdin niin kuin ryhmittelemään tätä tilaa erilaisiin istuinryhmäalueisiin. Eli tuolla voi istua takkatulen ääressä vaikka illalla, ihailla jokimaisemaa. Tässä voi seurustella samalla, kun tekee vaikka tuossa tehdään ruokaa. Ja sitten tuolla on myös ruokailuryhmä. Eli tänne mahtuu aika isojakin juhlia vaikka järjestämään. Viherkasveja halusin tuoda tähän tilaan ihan senkin vuoksi, että ne tuo yhden sellaisen tehostevärin tähän tilaan. Eli täällä on aika niin kuin sellainen luonnollinen, neutraali väripaletti. Ja toi vihreä tuo kivan vastapainoa sitten tälle roosalle ja tuollaiselle vähän niin kuin poltetulle terrakotalle, mitä täältä kans löytyy. Keittiön halusin luoda kontrastia tuolla mustalla. Ja sit siinä on myös noi valkoiset yläkaapit. Ja myös tuo saarekkeen etulevy on valkoinen. Eli sieltä tulee sitten väripari sille. Tämän talon detaljina ja etenkin tuossa keittiössä esimerkiksi on löytyy noita nahkavetimiä, mitkä tuo sitä trendikkyyttä kanssa tähän tilaan tosi hyvin, että on halunnut pitää tämän päälinjan sellaisen aika ajattomana ja helposti muovattavana, mutta sitten just näillä vetimillä esimerkiksi voi sitten leikitellä ja luoda ihan erilaista ilmettä tuohon keittiöön. Ja tuossa teinipojan huoneessa halusin lähteä tuomaan sellaista vähän rokimpaa fiilistä, että siellä on aika rohkea se tehostetapetti. Tämän kodin valaistuksessa on suosinut tuon yleisvalaistuksen lisäksi riippuvalaisimia, mitä täältä löytyy eri kokoisia, eri värisiä, eri muotoisia. Täällä kyllä viihtyy ja täällä on aika sellainen harmoninen tunnelma. Ja mikäs tässä on istuskellessa ja tuonne joelle katellessa?